Hyvää huomenta! Pörssit ovat indeksitasolla, soutaneet ja huovanneet, sulatellen tuloskauden makuja. Mutta tyynältä näyttävän pinnan alla porisee ja pärisee. Rokotusohjelmat etenevät epätasaisesti maailmalla, mikä heittää varjon nopean elpymistarinan päälle. Markkinan suurimmat korillat, eli Apple, Amazonit ja niin edelleen, ovat taas ryhmänä uusissa huipuissa. Moni on varmasti huomannutkin, mutta useiden teknojättien osakkeet ovat mörnineet puoli vuotta viime kesän tiukan ralli jälkeen. Microsoftilta tuli jo loistotulos muun muassa pilvisegmentin ja pelisegmentin vetämänä. Tänä illalla Suomen aikaa raportoivat muun muassa Apple, Facebook ja Tesla. Vilkaistaan nopeasti, miten rokotusohjelmat etenevät maailmalla. Kuten olette varmasti uutisista lukeneet, Euroopassa ja Suomessa rokotusohjelmat ovat lähteneet ontuen käyntiin johtuen muun muassa AstraZenecan tuotantovaikeuksista. Sen sijaan Israelissa rokotteita tuntuu lentävän sakeana ilmassa ihmisiä päin, sillä piikkejä on annettu jo 40 kertaa per sadan hengen poppoa. Maailman suurimmalla talousalueella eli Yhdysvalloissa on annettu yli 20 miljoonaa piikkiä. Kun katsoo Blumman hienosti visualisoitua maailmankarttaa, valvoitunut katsoja huomaa nopeasti, että käytännössä rokotusohjelmat ovat käynnistyneet useissa rikkaissa maissa ja sen sijaan useissa kehittyvissä maissa rokotteita saadaan odottaa vielä tovi. Tämä hidastaa luonnollisesti esimerkiksi matkustamisen starttaamista ympäri maailman. Puket ei vielä kutsu suomalaista pakettimatkaajaa virusturvalliseen turvalliseen matkailuun. Totta kai jälleen on paikka muistuttaa, että sijoittajavinkkelistähän tähän keskuspankit ovat rakentaneet meille seteleistä tehdyn sillan, minkä päällä kävellä mukavasti yli tämän koronarotkon, vaikka tällaisia lyhyen aikavälin vastoinkäymisiä ja hidastuksia sattuisikin. Eri yhtiöihin osuma tulee eri tavalla. Tuskin matkailualalle ja ravintoloille rokotusohjelmien hitaus, mikä hyvä uutinen on, mutta koko Pörssin kannaltahan parin vuoden päähän katsoen, no, milkein sama. Osakkeet ovat ryhmänä kuin timantteja, eli ikuisia, niin kauan kuin meillä on yksityisomistusta vaaliva yhteiskuntajärjestys, niin voi katsoa pikkuskrubujen yli. Flows before pros, rahavirrat ammattilaisia. Törmäsin tähän osuvaan tokkaisuun eilen lukiessani blumman journalisti Tracy Allowayn artikkeliä reddit sijoittajista, jotka ovat keksineet, miten hyödyntää finanssimaailman rakenteita omaksi edukseen. Kansan kapitalismia on yritetty edistää vuosia ja no, sitä saa mitä tilaa. Tosiaan, miksi nostan näitä Reddit-juttuja näillä videoilla on se seikka, että ne kuvaa omalla äärimmäisellä tavallaan hyvin, miten markkina toimii, kun runsasta likviditeettiä kaadetaan maljoihin kierros toisensa jälkeen ja minkälaisia ajureita osakkeilla voi myös olla. Usein puhutaan vain fundamenteista, mutta varsinkin lyhyellä välillä osakkeita heiluttaa enemmän tarinoista innostuneiden sijoittajien ja rahavirrat. Tai esimerkiksi GameStopin tapauksessa joidenkin halu polttaa hedgefundien shortit. Kieltämättä vekkulitapa kritisoida rahamaailman eliittiä on kääntää heidän omat instrumentit heitä itseään vastaan. Reddit-ilmiö, vaikka monet sitä poheksuvat, alleviivaa hyvin sitä, mikä viime kädessä liikuttaa niin osakkeita kuin oikeastaan kaikkien asioiden arvoa maailmassa, eli kuinka arvokkaana ihmiset näkevät ne, kysynnän ja tarjonnan laki siis. Maanantai videolla nostin esimerkkinä GameStopin, joka on noussut satoja prosentteja vuoden alusta. Tällä viikolla ilmiö rantautui Atlantin yli Redditin punaisella kumipaatilla Helsingin pörssiin, missä Nokian osaketta nostatti Reddit kansan innostus. Nokia on vain hieman GameStopia isompi yhtiö, joten väkijoukon muskelit eivät riittäneet ihan niin suureen kurssireaktioon. Usein pelkkä osakkeiden ostaminen ei riitäkään kurssin voimakkaaseen liikuttamiseen ja esimerkiksi GameStopin tapauksessa kurssin nousu on avittanut kaksi asiaa, ostooptiot ja ns short squeeze. Lyhyesti ja kansankielisesti ilmaistuna, kun kansa ostaa lajapäin optioita, joutuu optioiden myyjä ostamaan myös itse osaketta suojatakseen itseään. Se luonnollisesti nostaa osakkeen kurssia, mikä taas lisää kiinnostusta ostaa niitä optioita lisää ja näin nousukierre on valmis. Tätä ilmiötä nähtiin myös viime loppukesästä, kun softpan kosti teknoyhtiöiden optioita kuin viimeistä päivää. Short taidettiin puhua jo viime videolla, mutta käytännössä lyhyeksi myyjät saattavat joutua ostamaan osakkeet takaisin, jos kurssi nousee liikaa ja oma kyky ylittyy. Se vuorostaan aiheuttaa jälleen kerran lisää ostopainetta kurssiin. On myös hyvä epäortodoksisesti tiedostaa, että osakekurssihan vaikuttaa fundamentteihin, kuten funda vaikuttaa tietysti siihen kurssiin pitkässä juoksussa. Esimerkiksi GameStop voisi hyödyntää tilanteen laskemalla liikkeelle lisää osakkeita, mikä parantaa sen taloudellista asemaa. Suomalaisten piirissä suosittu Teslahan teki tätä viime vuonna nostaa miljardien edestä käteistä ahneilta sijoittajilta. Sen lisäksi voisi väittää, että Teslan kulttimainetta ei ole ainakaan haitannut lähes mystisellä voimalla raketoiva osake. Tämä on sitä mestarisijoittaja Soroksen kutsumaan markkinan refleksiivisyyttä, eli odotukset muokkaavat markkinan todellisuutta ja toisinpäin. Ongelma tietysti tässä Redditin lennetään kuuhun ilmiön kestävyydessä on, että se nojaa muiden kanssa sijoittajan ostoindokkuuden jatkumiseen, asioiden tila, minkä käännettää vaikea ennakoida. Sen sijaan esiin fundamentit tuo yleensä jonkinlaista turvaa sijoittajalle, esimerkiksi osingon tai osakkeen matalan arvostuksen muodossa, vaikka eihän se sitä sano, että muut sijoittajat arvostavat sinun mielestä halpaa osaketta, kysykää vaikka arvosijoittajilta. Tai ainakin fundamenttisijoittajana luulet tietäväsi, mikä sen osakkeen arvostus on, mikä auttaa kummasti loovivaan markkinalla menestyksekkäästi pitkässä juoksussa toisaalta niin se vaan kullalla tai bitcoinilla tai vaikkapa arvotaululla vuodesta toiseen onkin arvo, kun niillä on tarpeeksi vakiintunut ja uskollinen omistajakunta, joka on valmis maksamaan niistä. Kaiken, jolla jotain arvoa ei tarvitse tuottaa kassavirtaa, vaan ne voi toimia arvon säilyttäjänä niin kauan kuin muut ovat valmiit maksamaan niistä jotain. Monesti nämä leikit loppuvat pörssissä surullisesti, mutta se voi kestää jopa vuosia ennen kuin tulee itku pitkästä ilosta. Se tässä onkin vaikeaa, kun monia sijoittajia varoitellaan näistä riskeistä, mutta tällainen helppojen voittojen ympäristö huumaa ihmismielen ja varoittelijat leimataan herkästi negistelijöiksi ja pahimmassa tapauksessa saa arvosijoittajan leiman otsaansa. Kuitenkin, jos meinaa hyötyä voimakkaista kurssinoususta hype pitää ne osakkeet myös myydä hyvään hintaan jollekulle. Myyntivoitot eivät ole maailmassa ilmaisia, jonkun taskustahan nämä bileet lopulta tullaan laskuttamaan. Kuten viime videolla todettiin, ihan tutkitustikin iso joukko sijoittajia teki lähinnä turskaa hype -osakkeissa. Ainoa tapa, miten kaikki ihmiset voisivat voittaa samaan aikaan treidaamalla hype olisi jos ulkoavaruudesta saapuisi ystävällinen ja kaupankäyntiin tottunut vieraslai ostamaan osakkeet heiltä huipulla – mutta tämä ei näytä kovin todennäköiseltä ainakaan nykytiedon valossa, mitä ulkoavaruudessa sijaitsevaan elämään tulee. Ehkäpä kuuhun lentävät osakkeet herättävät intoa muuallakin universumissa. Osakkeiden raju nousu ei rajoitus suinkaan reddit grenatöörien lempareihin. Ihmisen aiheuttama ilmastonmuutos uhkaa ihmiskuntaa ja kuten sijoittajat tietävät, missä uhka, siellä lymyää myös mahdollisuuksia taloudellisessakin mielessä. Tämä näkyy hyvin yhtiöissä ja pörssiindekseissä, joilla jotain tekemistä ilmastonmuutoksen torjumisen, kestävän kehityksen tai vihreän energian kanssa. Esimerkiksi vuosien mörnimisen jälkeen MSCI Global Environment Index on noussut parabolisesti. Indeksin suurimpia sijoituksia ovat Tesla, NIO ja Vestas Wind. Viime vuosi oli monille asianomaisille osakkeille käänteen tekevä, kun vihreys alkoi levitä sijoittajan arvomaailmaan konkreettisesti myös sijoitustekoina. Toki tästä on puhuttu jo vuosia, mutta nyt se näkyy enemmän konkretiana. Samalla valtioiden toimet ilmastonmuutoksen torjumiseksi kiihtyvät, eli sieltä suunnalta kaadetaan rahaa kohta saavista muun muassa energia-alalle. Tämä parabolinen kurssikehitys näkyy, tai tarkemmin ilmastuna, on seuraus, suurista rahavirroista alan osakkeisiin ja ETFiin. Tässä näette kuvaajassa, miten iSharesin puhtaan energian ETFn alkoi viime kesänä yhtäkkiä sataa rahaa ovista ja ikkunoista koska ETF ostaa osakkeita laput silmillä, aiheuttaa se varsinkin isommissa kohdeyhtiöissä reipasta nousua. Myös aktiiviset ESG-rahastot ovat saaneet alati paisuvalla vauhdilla hilloa hoidettavakseen ja eteenpäin sijoitettavakseen. Tästä tulee herkästi itse itseään vahvistava kierre, koska paisuvat rahamassat nostaa kursseja, joka taas herättää lisää mielenkiintoa ja saa lisää sijoittajia laittamaan roposensa joko suoraan näihin osakkeisiin tai sijoittamaan ETFiin ja rahastoihin. Kuten aiemmalla videolla todettu, niin nousumarkkinassa kaikki ovat neroja, tai ainakin siltä se tuntuu. Tämä rahatulva näkyy myös näiden osakkeiden arvostuksessa. Esimerkiksi aiemmin mainittu MSC Global Environment Indexin P-luku on noussut 20 alle vuodessa. Siellä täällä kuuluikin nurisivia kommentteja, että huolimatta lupaavista näkymistä sijoittajan odotuksissa lievästi ilmaistuna näkyy ylikuumentumisen merkkejä. Jos sijoitatte näihin, on ainakin hyvä tiedostaa, että ette ole ainakaan tämän junan ihan ensimmäisen luokan lipulla kyydissä, vaan nyt myydään kolmatta luokkaa ilman omaa makuupaikkaa. Tämä ilmiö on muuten taas hauska esimerkki siitä, miten sijoittajien preferenssit ja rahavirrat ohjaa osakkeita varsinkin lyhyellä välillä. Totta kai tällä alalla on myös fundamentit hyvinkin siellä pohjalla, pitähän se maapallo ihan oikeasti pelastaa, mutta en ole varma riittääkö ne perustelemaan ihan näin ronskeja hintoja. Ja kaiken kukkuraksi, jos nämä rahavirrat jatkuu, niin mikähän ei estä näistä kursseja nousemasta lisää ylöspäin, niin kauan kun kysyntää on tarjontaa enemmän. Indies.fistä löytyy tänään marinen makroa aiheena muun mm. muassa inflaatio, sen lisäksi paljon tuloskauden kommentteja. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.